Jos sä oot ihmetellyt sitä, että tällä kanavalla ei ole pitkään aikaan julkaistu mitään kovin säännöllisesti, niin yksi syy siihen on se, että mä perustin videoalan yrityksen www.videopaja.com, käy tsekkaan. Ja en ole sen takia ehtinyt tälle kanavalle tehdä niin paljon asioita kuin ehkä toivoisin. Mutta ei hätää, koska mä teen vlogeja edelleen. Mä teen niitä vaan toiselle kanavalle tilaustyönä. Tää kanava on Kriittinen uusinta, löytyy täältä YouTubesta. Mä laitan tähän jotenkin jonkun linkin, mitä sä voit seurata tälle uudelle kanavalle. Mä oon julkaissut siellä syyskuusta alkaen kerran 2 viikossa uuden vlogin, ja käsittelen siellä pitkälti samoja aiheita, mitä mä oon tälläkin kanavalla käsitellyt. Ja mä tietenkin mainostan omia juttuja, mutta tässä on vielä yksi oma lehmä ojassa, eli jos tää kyseinen kanava ei saa tarpeeksi katselukertoja ja tavoita tarpeeksi ihmisiä joulukuuhun mennessä, niin tää kanava lopetetaan kannattamattomana, joten senkin takia toivoisin, että mun yleisö tältä kanavalta löytäisi tälle Kriittinen uusinta kanavalle, eli menkää sinne nyt kattokaa videoita, laittakaa pyöriin, jes, meikä kiittää, moro!